Hyvää iltapäivää. Tervetuloa seuraamaan suomalaisen elintarvikealan kasvuyhtiön Fodelian yritysesittely. Olen Mikko Tahkola, yhtiö yksi perustajista ja toimitusjohtaja. 3 vuotta sitten, kun nämä sijoittajamessut avattiin, soitimme täällä kelloja osana tätä messujen avaustapahtumaa, eli meidän lista yhtiöhistoria on 3 vuotta vanha. Elimme noin 3 kuukautta sitä maailmaa, johon me olimme valmistautuneet, kunnes alkoi korona. Koronan jälkeen on ollut Ukraina-sota. Siitä huolimatta me ollaan kasvettu. Meidän liikevaihto tänä vuonna tulee noin tuplaantumaan verrattuna siihen 3 vuoden takaiseen liikevaihtoon. Eli olemme poikkeuksellinen elintarvikealan kasvuyhtiö. Me kasvatetaan suomalaisista elintarvikealan yrityksistä menestystarinoita ja tavoitteena olla halutuin ja menestyvin elintarvikealan uudistaja. Meillä on varsinaisesti 2 liiketoiminta-aluetta. Fodelia Retail pitää sisällään kuluttajabrändejä, joita me myydään tuolla vähittäiskaupassa. Tuolla meidän osastolla jaettiin tässä päivän aikana 1000 suomalaista sipsipussia. Ne loppu nyt kesken, mutta niitä löytyy hyvin varustelluista päivittäistavarakaupoista. Sitten meillä on muita brändejä. Helsingin makkaratehdasbrändillä valmistetaan Salossa maailman parhaita makkaroita. Ja sitten Feelian ruokakaupasta myydään noita Feelian tuotteita kuluttajille verkkokaupan kautta. Sitten meillä on Feelia, joka on meidän merkittävin osa tätä liiketoimintaa. Valtava hienot kasvunäkymät. Kerron siitä kohta vähän lisää. Sitten meillä elokuussa ostettiin Delimax, eli Marjanvasu tuolta Kuopiosta, yksi elintarvikealan parhaiten kannattavista yrityksistä, toimii tuossa food service-markkinassa. Sitten sen lisäksi meillä on Foodbar, yhteisyritys, joka hoitaa tämmöisiä kuntien ja hyvinvointialueiden kokonaisulkoistuksia. Tämmöinen portfolio meillä on tällä hetkellä. Ensimmäinen 9 kuukautta noin 30 miljoonaa liikevaihtoa, 22% liikevaihdon kasvu verrattuna viime vuoteen. Noin 130 henkeä töissä ja vuosi sitten vuodenvaihteessa oli 127 henkeä, eli noin samalla porukalla on tehty 21% enemmän liikevaihtoa. Muutama sana megatrendeistä. Olemme tunnistaneet monia sellaisia megatrendejä, jotka ovat tässä viime vuosina vain voimistuneet. Ilmastonmuutos, väestöikääntyminen, digitalisaatio, hyvinvointi. Näiden lisäksi tässä viime vuosina entistä enemmän puhutaan ruoan omavaraisuudesta. Ja meidän roolihan tässä ketjussa on sillä tavalla merkittävää, että suomalainen maanviljelijä tai lihantuottaja ei pysty suoraan myymään sitä porsasta kuluttajille, vaan siihen tarvitaan tämä jalostava teollisuus väliin, ja meidän rooli siinä välissä on äärettömän tärkeä, jotta se suomalaisen alkutuottajan jyvä, tai on se sitten herne, tai on se sitten kasvattamansa nauta, niin saadaan sitten kuluttajan lautaselle. Kerro kohta vähän tarkemmin, että mitä se käytännössä tarkoittaa. Yksi sellainen markkinamuutos, joka mullistaa ruokahuoltomarkkinaa, on tämä sote-uudistus, ja tämä sote-uudistushan saatiin maaliin tuossa 1,5 vuotta sitten, ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että luku ottamatta Helsinkiä, kaikissa muissa Suomen kunnissa ja kaupungeissa se aikaisempi tapa tehdä ruokaa meni uusiksi. Eli otetaan nyt esimerkki Pihtiputaalta, jossa aikaisemmin Pihtiputaan kunnan ruokahuolto hoiti sekä kouluruokailun että sote-ruokailun, niin 1.1.23 se sote-ruokailun vastuu siirtyi hyvinvointialueelle. Ja tämä hyvinvointialue tarkoittaa siis sitä, että otti vastuulleen tai ottaa vastuulleen valtavan ison osan tästä aikaisemmin kuntien ja kaupunkien hoitamasta ruokahuollosta. Kouluruokailun markkina, siellä on noin 1,75 ateriaa päivässä. Markkinan koko vähän laskentatavasta riippuen 300 miljoonaa. Yksi meille äärettömän merkittävä segmentti on hoivasektori.
jossa puhutaan siis sekä yksityisestä että julkisesta hoivakodeista, vammaishoitolaitoksista ja niin edelleen. Me ollaan siellä korona-aikana rakennettu sinne kokonaan uusi konsepti hoitaa hoivakotien ruokahuoltoa, ja se kasvaa meillä tällä hetkellä erittäin voimakkaasti. Joka viikko 2 uutta hoivakoteja siirtyy käyttämään Suomessa meidän ateriapalvelukokonaisuutta. No, sitten joku sana Feeliasta. Tämä on tämä meidän osa tästä meidän kokonaisuudesta, joka kasvaa voimakkaasti, jossa meillä varovaisen ja puolueettoman pyhän tällaisen arvion mukaan, niin meillä on aivan ylivoimainen kilpailuetu. Ja se kilpailuetu lähtee siitä, että me käytetään autoklaaviteknologiaa, joka tarkoittaa käytännössä sitä. Olen muuten aivan varma, että jokainen teistä, ketkä tätä esitystä seuraatte, niin olette syöneet meidän tekemään ruokaa. Me tehdään tällä hetkellä noin 130 000 annosta päivässä. Meidän asiakkaana on lounasravintoloita, kouluruokailua, erilaisia joukkotapahtumia, erilaisia ravintoloita, liikenneasemia ja näitä hoivakoteja ja niin edelleen. Tämä Feelian tuotannon perusajatus on siinä, että kun te syötte meidän tekemään ruokaa, niin se ruoan pitää olla maultaan, väriltään, hajultaan, rakenteeltaan sellaista, että te ette voi päätellä, että sitä ruokaa ei ole tehty siellä keittiössä, vaan onneksi se on tehty pyhännällä. Autoklaaviteknologia mahdollistaa tämän. Samalla me saadaan näihin tuotteisiin 6 kuukauden säilyvyysaika ilman säilöntä ja lisäaineita. 6 kuukautta on aika pitkä aika. Sinä aikana se tuote yleensä aika hyvin tulee käytetyksi, mutta joissakin tilanteissa sillä on merkitystä, että se säilyvyysaika on enemmän kuin se nykyisissä eineksissä oleva vaikka 12 päivää. Mitä se tarkoittaa vaikkapa siellä koulussa, jossa tarjotaan ruokaa 300 oppilaalle? Se tarkoittaa sitä, että nykymallissa, joka on vielä aika yleinen Suomessa, niin siellä on keskuskeittiö. Täälläkin on paljon puhuttu kouluruokailusta pääkaupunkiseudulla. Keskuskeittiöllä tehdään ruokaa valtavia määriä erittäin vanhalla menetelmällä. Eli siellä, jos olette käynyt keskuskeittiössä, niin siellähän on patoja ja erilaisia sekoittimia, mutta hyvin pitkälle käsityötä. Sen jälkeen se ruoka lämpimänä tai kuumana pyritään lähtemään viemään päivittäin sitten sinne kouluun. Ja otetaan esimerkiksi semmoinen yläaste, jossa on vaikka 300 oppilasta. Sinne on aamuyöllä tehty 300 oppilaan edestä kinkkukiusasta keskuskeittiölle. Se viedään sitten autolla sinne, kuljetuskustannuksia kertyy. Sitten se avataan se kinkkukiusaus siellä ruokailun käynnistyessä 10 jälkeen, avataan se astia, niin vesi valuu siihen kinkkukiusauksen päälle ja on semmoista vähän nihkeitä nahkeita se tavara. Ja sitten toivotaan, että koululaiset tulisivat syömään sitä. No, kävikin niin, että sen kyseisen yläasteen 300 oppilasta, niin 100 oppilasta ei tullutkaan syömään. Osa meni Mäkkiin ja osa meni hakkeen Alepasta vähän frappia ja energiajuomaa ja osa ei muuten vaan syö sinä päivänä. No, mitä tehdään sille 100 hengen ruoalle, joka oli siellä keskuskeittiössä valmistettu? No, se menee ruokahävikkiin. Ruokahävikin määrä kouluruokailussa on noin 15% keskimäärin. Eli hirvittävä määrä ruokaa tehdään turhaan. Se ruoan hävittäminen maksaa enemmän kuin se ruoan valmistaminen. Jos kunta siirtyy käyttämään tätä meidän mallia, ensinnäkään sitä keskuskeittiötä ei tarvi. Kunta säästää sen keskuskeittiöinvestoinnin. Se keskuskeittiö sijaitsee Pyhännällä tuolla Pohjois-Pohjanmaalla, jossa tehdään se 130 000 ateriaa. Sitten sinne yläasteelle toimitetaan se ruoka kerran viikossa. Ne on 3 kilon pakkauksissa vakuumiin pakattuna. Sitten aamulla, kun ruvetaan lämmittelemään ruokaa, siis se on kypsää ruokaa. Aamulla sitten, kun sitä varttitunti ennen kuin oppilaat tulee syömään, niin ruvetaan lämmittämään sitä ruokaa höyryuunissa. Kaikki tietää, mitä tarkoittaa, kun ruvetaan uunissa paistamaan ruokaa. Siellähän rupeaa tuoksumaan se herkullinen kinkkukiusaus, siihen tulee vähän paistopintaa.
sitten tulee oppilaat syömään, niin sehän on aivan eri tunne mennä syömään sellaista ruokaa, joka on kuumaa, jossa on paistopinta, rapea pinta ja siellä tuoksuu se ruoka. No sitten siitä huolimatta 100 oppilasta ei tullutkaan syömään. Mitä päivän päätteeksi tapahtui? Fiksu ruoanlämmittäjä olikin lämmittänyt vain 200 ihmiselle sitä ruokaa. Ja sitten kun hän pystyy käytännössä vaikka mikrossa lämmittämään ne viimeiset ruoat, jos ei se 200 oppilaan ruoka riitä. Mutta päivän päätteeksi saanhengen ruoka ei ollutkaan siellä haalijana siellä astiassa, vaan se onkin 3 kilon pakkauksessa siellä kylmiössä. Ja sitten tullaan tähän meidän ylivoimaiseen kilpailuetuun, eli siihen, että meillä se ruoka säilyy kuukausia. Sitten kun 6 viikon päästä tulee seuraava kerran kinkkukiusaus, niin kas kummaa, siellä onkin siellä kylmiössä se edellisellä kerralla jäänyt 100 oppilaan ruokamäärä. Se käytetään ensin pois ja sitten tilataan meiltä sen verran kuin tarvii. Eli ruokahävikin määrä romahtaa. Ja on todennettu, että meidän operoimissa pisteissä todennettu ruokahävikin määrä koulussa on puonnut noin 2%. No tämmöisenä aikana, kun ruoan hinnat on noussut pilviin, niin onhan se nyt niin kuin aivan järjetöntä tehdä kallista ruokaa ja sitten sitä hävittää biojätteeksi. Meidän malli, jossa autoklaaviteknologialla saavutetaan pitkä säilyvyys, niin meidän malli mahdollistaa sen, että se ruokahävikin määrä romahtaa. No, miten sitten markkinat on ottanut Feelian tuotteet? Täällä Vantaalla on Vantaan tilapalvelut. Vantti teki tosi ison kilpailutuksen. Fiksuna ajattelivat, että ei ole mitään järkeä kasvattaa keskuskeittiötä, vaan järkevä ulkoistaa osa siitä tuotannosta teollisuudelle. He järjesti kilpailutuksen ja jakas kummaa, pyhäntäläinen Feelia voitti meidän historian suurimman kilpailutuksen. Yli 10 miljoonaa 3 vuoden aikana, taisi olla 4 vuoden aikana, tehdään ruokaa sinne. Ja olen aivan varma, että vantaalaiset vanhemmat ja oppilaat ovat äärettömän tyytyväisiä tähän ratkaisuun. Lisäksi tuossa ihan nämä viimeisimpiä uutisia, Validia, joka on yksi Suomen suurimpia vammaisalan toimijoista, niin otti käyttöön Feelian ateriapäiväkokonaisuuden, joka tarkoittaa sitä, että me toimitetaan sinne ei pelkästään lämmintä ruokaa, vaan me toimitetaan sinne vammaisalan yksiköihin, niin toimitetaan aamupala, lounas, päivällinen, iltapala, sisältäen leivät ja levitteet ja maidot ja muut. Tämä oli myös eurona tosi merkittävä sopimus vuositasolla. No sitten jos katsotaan, että mitä me Fodeliana voidaan tarjota julkiseen ruokahuoltoon. Yksittäiset tuotteet Feelialta, eli nyt vaikka se kinkkukiusaus, niin se voi olla, että yksittäinen kaupunki ulkoistaa pelkästään sen kinkkukiusauksen meille. Ja tänä aikana, kun pitää varautua, ei tiedä minkälaisia sähkökatkoksia tulee tai onko väki sairaana, niin siellä voi olla tämmöisiä vararuokia vaikkapa niin, että me tehdään 2 viikon välein niille joku ruoka, ja se on aina varastossa niille, ja sitten jos tulee joku hässäkkä tilanne, niin sitten ne käyttää sen ruoan sieltä, ja me tehdään niille uusi. Eli yksittäisiä tuotteita voi ulkoistaa meille. Tai sitten voi ulkoistaa sen koko ruoan valmistuksen meille. Esimerkiksi Kangasalan kaupunki on ulkoistanut Feelialle, me ollaan tehty 4 vuotta sinne kaikki kouluruoka. No sitten on semmoisia kuntia ja kaupunkeja, joissa halutaan ulkoistaa myöskin se operointi, eli ei pelkkä ruoan valmistus, vaan myös se henkilöstö. Niin sitten meillä on yhteisyritys, joka on Foodbar nimellä toimii. Meillä on siellä Paronan emoyhtiön kanssa puoleksi omistettu, ja Paronalta tulee se henkilöstö. Ja tämä on erityisen hyvä toimija tuolla vaikkapa hyvinvointialueella. No, onko se Feelian ruoka sitten hyvää? Mulla on tietenkin oma varovainen ja puolueeton arvio siitä, mutta me kysyttiin, tai Kangasalan kaupunki kysyi koululaisilta, että onko se hyvää. 15 000 vastausta yläasteelta. Me kaikki tietään, kello on yläasteikäisiä lapsia, että aika kriittinen porukka on vastaamassa. Voiko kouluruoka olla hyvä, niin yli 70% näistä vastaajista oli sitä mieltä, että ruoka oli joko hyvää tai erittäin hyvää. Ja kohderyhmänä siis Kangasalan yläkoululaiset.
Kouluruoka voi siis olla edullista, se voi olla hyvää ja se voi olla vastuullista. Sen takia feilia ja sen takia forelia on olemassa. No sitten muutama sana meidän muista liiketoiminnoista. Forelia ja retailialla on siis yhtiöitä, joiden tuotteita löytyy tuolta vähittäiskaupasta. Oikia sipsiä, sitten siellä on Perniön lihan valmistamia, muun muassa Yönakki on tällainen tuote, joka on aivan mielettömän hyvä erikoisnakki. Sitten meillä on Feelian ruokakauppa, josta voi noita Feelian tuotteita ostaa kotia. Mä tiedän, että täälläkin yleisön joukossa on semmoisia perheitä, joissa pääosin syödään Feelian ruokaa. Annoshinnat on noin 3 euroa annos, voit tilata niitä kotiin. Tarkoittaa sitä, että esimerkiksi lohikeitto, jos perheessä tykätään syödä lohikeittoa. Siellä on 600 gramman pakkaus jääkaapissa 5 kuukautta päiväystä, ei ole pakko miettiä, että juuri tänä päivänä sitä syödään. Lisätään kerma ja vesi, heti kun se kiehuu, niin se on valmista syötävää. Aivan loistava konsepti. Ja kaikissa on pitkät päiväykset, eli niitä voi olla aina hätävarana ja erittäin hyviä perusruokia. Toki siellä on butter chickenia ja muuta vähän hienompaakin ruokaa tarjolla, mutta löytyy perusvalikoima erilaisia kiusauksia, lihankastikkeita, keittoja. Siellä on kasvisruokia. Meillä on muun muassa tuolla Feelian puolella, niin meillä on ainoana toimijana tässä markkinassa tarjota täysi 6 viikon kiertävä kasvisruokalista. Nythän kouluruokailu on muuttunut niin, että siellä pitää olla kasvisruoka joka päivä. Me ollaan markkinoiden ainut toimija, joka voidaan tarjota mille tahansa kunnalle tai kaupungille kasvisruokalista meiltä ostettavaksi. Sen lisäksi, nythän tällä hetkellä pitää olla siis joka päivä tarjolla. Sen lisäksi kalaruokaa pitää olla 2 viikossa. Meillä on erilainen määrä kalaruokia. Me tällä hetkellä investoidaan tuonne Kokkolan Feelian tehtaalle, jossa me ruvetaan valmistamaan muun muassa, oliko särki kaurapyörykkä, aivan mielettömän hyvä kotimainen särki ja siihen kaura lisättynä siihen ja niin edelleen. Sitten me tuossa elokuussa ostettiin tämä Delimaxi, eli Marjavasu on yhtiö, joka tekee mehuja ja mehuautomaattia tuonne food service-markkinaan. Yksi Suomen kannattavimpia elintarvikealan yhtiöitä. Osakevaihdolla tämä toteutettiin ja on semmoinen reilu 3 miljoonaa liikevaihtoa ja 22% liikevoitto, eli ihan kohtuullinen suoritus. Tällä yhtiöllä on täysin sama asiakaskunta kuin mitä tuolla Feelialla on. Tässä vielä joku sana tuosta foodbarista, eli silloin kun halutaan ulkoistaa se koko ruokahuolto, myöskin se operointi, niin silloin meidän vastaus on foodbar. Ja pari uusinta sopparia. Siuntion kunta teki fiksun päätöksen ulkoisti ruokahuollon ja 1.12. ruvetaan tekemään Pyhännällä ruokaa ja meidän yhtiö foodbar hoitaa sen kokonaisuuden. Viime viikolla kerrottiin, että Pohjois-Pohjanmaan hyvinvointialue, ensimmäinen tämmöinen isompi hyvinvointialue, kilpailutti sote-ruokailuja tuolla Oulun seudulla, niin foodbari voitti 7 kohdetta 8. Semmoinen vajaa 4 miljoonaa vuositasolla tuo meille liikevaihtoa foodbarille ja on 3+1 vuoden sopimus. Niin kuin mä sanoin, että tämä markkina avautuu ja meidän konseptilla tässä markkinassa on äärettömän hyvät edellytykset pärjätä. Vastuullisuus. Meillä on hiilijalanjälkeä. Me on aika monen tuotteeseen jo niitä laskettu. Muun muassa meidän uusimmissa sipsipusseissa näkyy hiilijalanjälki laskettuna. Muutama sana meidän pitkäaikavälin taloudellisista tavoitteista. 100 miljoonaa liikevaihtoa 26 vuonna. Liikevoittomarginaali 8-10%, sijoitetun pääoman tuotto yli 10%, osinkopolitiikka, 1/3 pyritään jakamaan osinkoina. Tämä vuoden ohjeistus on se, että me arvioidaan meidän liikevaihto oleva 40-43 miljoonaa euroa ja liikevoittomarginaali edellisvuoden tasolla tai hieman sen alapuolella. Tämä vuosihan on mielenkiintoinen vuosi siinä mielessä, että nämä kustannusnousut, jotka johtuu tuosta Ukrainan
sodasta, niin nehän on ollut aivan niin kuin massiivisia kaiken kaikkiaan. Mutta jos mietitte, mikä on sellainen tuote, mikä on helppo ja konkreettinen, no se on ruoka, se on sipsi. Jos miettii, että missä tilanteessa niitä tuotteita tarvitaan, niin aina tarvitaan. Tuli pommi sitten rajaan tälle puolelle tai toiselle puolelle, niin aina pitää syödä. Meillä on äärettömän hyvä konsepti siihen, jolla me voidaan varmistaa se, että myöskin kriisiaikoina Suomessa on ruokaa ja suomalaista elintarviketeollisuutta. Hyvät kuulijat, varovainen ja puolueeton arvio on se, että forellia tulee kasvamaan tulevina vuosina merkittävästi, tulee olemaan yksi tämän alan merkittävin toimija. Ja ennen kaikkea se perustuu tuohon Feelian ylivoimaiseen konseptiin ja autoklaaviteknologiaan. Kiitoksia.